Tervehdys, toverit. Tänään me lähdemme jälleen herra Uinosen kanssa tuonne kesälomareissuun, niin kuin meillä on perinteisesti tapana. Onhan tämä sentään jo toinen kesä, kun sen teemme, mutta tällä kertaa meillä ei ole mitään tiettyä asioita, mitä nähtävään, vaan me katsomaan tiettyä aluetta Suomessa. Nimittäin minulla on harrastuksia ja tavoitteita, ja yksi niistä on tämän kartan täyttäminen, nimittäin käydä siis jokaisessa Suomen 309 kunnasta oluella ennen kuin täytä 40, eli siihen on siis vajaa 9 vuotta aikaa. Ja tänään me lähdemme tänne Etelä-Karjalan suunnalle niin sanotusti Kaakkois-Suomeen katsomaan, mitä sieltä löytyy ja katsotaan sitten, mitä tästäkin reissusta tulee. Täälläkin 90 takkia täytyy. Ei varmaan. Hovioinen siinä tankkaa, kato, homman nimihän on se, että hän hävisi mulle vedonlyönnin tuossa toissa viikolla, niin hän joutuu ajaan kaikki matkat, mä voin vaan istua ja juoda kaljaa. Kyllä me bensakulutuksen maksetaan kyllä puokkiin, mutta en mä kyllä tiedä, miksi sulla on niin paljon enemmän rahaa kuin mulla. Tässä on just lomaraha. Loviisa on yksi Suomen 8 kunnasta, jonka nimi löytyy myös kalenterista nimipäivää viettävänä henkilönä. Mä olen 28 käynyt kaljalla. Ajoapina, let's go! Ei mulla mitään sanottavaa tähän oikeastaan on. Tätä näyttää pyhtää, eli meidän kaveritten kesken pyttis. Ei mulla kyllä on ruotsalaisia kavereita. Lakossa. Näkyykö kalaa? Aika pitkälle menee. Kyllä nyt luulisi, että niinku majaksi riittäisi pienempikin rakennus. Tietysti. Tiedätkö muuten, miksi tää on keisarillinen kala? Koska mä kävin täällä yhtäänsä. Mulla on täällä oma kalastuskin, vaikka mä edes kalasta. Se on juoksuhota, juokse. En mä näin vanhanään jaksen juosta. Mä oon reservissä. Näikö sä ne sen yhden naisen tissit? Mä olin ainakin sun pääköitä ja sulla on ihan vitun iso pää. Mitä? Sit kun mä oon tän juonut, niin mä oon käynyt 103 kunnassa ja kun 309 on yhteismäärä, niin sehän on yksi kolmasos. Hyvä kotka. Kakaa. Everestiä linnoituksella. Huomasitko Haminahammaista itse, että maailmanluokka pikkukaupunki? Täällä on vaan pikkukaupunki. Mm. Mutta se tarkoittaa sitä, että Hamina ei ole yksi niistä Kaakkois-Suomen 3 isosta kaupungista. Ne alkaa kaikki K-kirjaimella. Tiedätkö mitkä ne on? Kerri, Kotka. Kouvola, Kotka ja Kappeenkanta. Okei, okay, okei. Okay. Siellä kumppa soi. Tässä Virolahdella olisi tonne päin, kun meissä olisi punkkerimuseo. Mut me ei voida mennä sinne, koska Jani alkaa aina itkettää punkkerit. Kuulemma jonkun hänelle tärkeä henkilö on käynyt jotain pahaa joskus punkkerissa, joskus 40-luvulla joku koiran kanssa ja joku nais. Linnuksille. Ei ole muuta. Teille, jotka olette joskus ihmetellyt, mitä nämä tarkoittaa, nämä merkinnät tässä. Toi on se, että siitä saa pantin. Toi on se, että on tehty alumiinista. Toi on valmistajan logo. Toi tarkoittaa sitä, että kun tarpeeksi meinaa käytetään perseistä pistorasioita. Toi tarkoittaa sitä, että ei lihaville ihmisille eikä autoneissa kannata juoda. Ja vähintään 18 pitää ottaa, kun lähtee vetämään. Älä koske mukaan. Yli vain auttaa. Joo, mutta te insinöörit, kun autatte meitä tavallisia työläisiä, niin aina tulee vaan paskaa. Nyt kun mä täältä värittelen nämä rannikkokunnat, missä me on tässä nyt käyty, niin tiedätte, mitä siinä tapahtuu. No, kerro toki. Tässä käy nyt niin, että Kymenlaaksosta tulee toinen
maakunta, missä mä oon käynyt jokaisessa kunnassa oluella Pirkanmaan jälkeen. Ja muutama kunta vielä. Mutta vihreä alkaa täyttyyn täällä etelässäkin. Huomatko muuten Oino Oinosen poika, että onko tässä kunnan nimessä sun mielestä jotain väärää? Miksi tässä olisi jotain väärää? Saanko mä loukkaantua kaikkien puolesta, kun tää on niinku selvästi niinku miessukupuoleen viittaava kunnan nimi. Missä on naisikkalla? Tätä me on tässä nyt ajeltu vähän aikaa tätä Luumäen itsenäisyyden tietä. Ollaan tonne menossa nukkumaan. Tai kyllä me ensin vähän ryypätään sinne, mutta sitten lopulta niin nukkumaan. Meillä on varattuna järvinäköalalla huone. Maksa vähän ekstraa, mutta insinöörillä on rahaa. Hei, apa, ala perille. Oli niin tylsät jutut, että mä nukahdin. Alkoholilla ei ollut vaikutusta asiaan. Eikä yhtään ollut. Ei ollut. Mihin me ollaan? Mitä nää mietit? Tuohon järveen on varmaan aika moni ihminen kussu.